Huolia ja murheita, kadonneita vuosia. Jokainen meistä miettii menneisyyttään, mutta et voi elää menneisyydessä. On aika päästää irti. Hyvästi. Nyt on sinun aikasi loistaa. Mene ja koe maailma juuri sellaisena, kuin haaveissasi sen olet aina nähnyt. Sinä pystyt ja kykenet. Olet voimakas. Ja näiden sanojen saattelemana kuulemme musiikkia. Jari, kun tulin kaapista ulos. Näin jälkeenpäin, mitä järkevää mä näin. Paska lopputulos, kun tulin kaapista ulos. Jari FM. Ja seuraavaksi ihan jotain muuta, sillä nyt on vuorossa seksipuhelin Kamasutra ja heti sen jälkeen Roistoradio. Seksipuhelin Kamasutra. Multa usein kysytään semmosia kysymyksiä, jotka ei edes liity itse seksiin. Kaikin puolin pinnallisia asioita. Niin kuin esimerkiksi kerran nainen kysyy, että mitkä alushousut se laittas. Minä sitten sille, että ei sillä ole väliä enää siinä vaiheessa, kun ne on lattialla. Otamme nyt vastaan ensimmäisen puhelun. Täällä Jari, kuka siellä? Yksi yksinäinen vaan. Mulla olisi heti yksi kysymys sulle. Mitä ja ketä varten makukortsut on? Et onko ne niinku naisille vai miehille suunnattuja? Kuka maistaa? Jaa, sitä en itse osaa sanoa. Joten käännynkin teidän kuulijoiden puoleen. Kertokaa kommenteissa teidän näkemyksenne siitä, kuka maistaa, eli kenelle makukondomit ovat. Nyt biisi. Töitä kohti, huulessa palaa nortti.
Barin kuulokkeissa pauhaa rack and blues. Miksi töihin jaksaa lähden tähden, yhden tähden. Ja aamun koitettua lähtee taas nousuus. Maanantaista perjantaihin, lauantaisin, sunnuntaisin. Teen töitä kainalot hies, sillä olen hard mies. Ei oo aikaa kavereille duunarilla, synnin kovettamat kourat runkkarilla. Ei ois järkeä tästä mun alkaa pillittää. Et puhu tarpeeks sano eks, sikska lähti se nainen ovesta veks. Kallon kutistajan luo ei ois järkeä mun mennä nillittää. Maanantaista perjantaihin, lauantaisin, sunnuntaisin. Teen töitä kainalot hies. Teen töitä kainalot hies. Maanantaista perjantaihin, lauantaisin, sunnuntaisin. Tein töitä kainalot hies. Sillä minä olin mies. Jari FM. Poliisi tiedoittaa, viime yönä on tapahtunut rikos. Tiedotus päättyy. Voi ei! Mitä on käynyt? Kuulimme uhria. Nyt hän puhuu. No autolastillinen miehiä tuli ja varasti repun. Repun? Niin, repun. Eikä siis oo mun reppu. Kaveri oli kylässä ja siltä jäi. Mä olin menossa palauttaa. Mitä repussa on? No niin kuin mä just äsken sanoin, se reppu on mun kaverin ja mä en tosiaan tiedä sen sisältöä. Eli reppu on karku teillä. Joo. Saaks mä kysyä yhden jutun? No kysy pois. Jos te löydätte sen repun, niin saatteko te katsoa mitä siellä on? Kuinka niin? Omia oikeuksiani tässä mä kyselen. Omia? Siis kaverin oikeuksia. Mitä repussa on? No sitä on vaikea sanoa. Mä en pengo mun kavereiden reppuja. Poliisi tiedoittaa, reppu on löytynyt. Repussa ei ollut huumausaineita niin kuin tässä poliisi selvästi oletti. Repussa oli makukondoomeja ja puoliaskia tupakkaa. Siitä tulikin mieleen. Ai mitä? Pystyks nakata? Ai Nyt en tajuu. No laita seuraava kappale soimaan, niin ymmärrät.
Jari FM.